Hei! Täällä ollaan tekemässä Iltalehden juttua. Tää on Pia. Laittaa mun tukkaan. Täällä on Aila. Hän tekee juttua. Tästä tämä alkaa. Tai siis me ollaan kyllä aloitettu jo meikki. Mä unohdin kuvata aikaisemmin. Aila on tosi kova puhumaan. Se puhuu koko aika. Mun ei tarvi onneksi hirveästi edes puhua. Tää on tosi kiva haastattelu. Nyt laitetaan kynsiä. Ja on se tarkkaa. Siis huom, mulla on Minna parikat jalassa. Ne on tällaiset. No, missä se on? Uusiksi meni. Hemmetti. Uudestaan. Mulla on Minna parikat jalassa. Ne on tässä. Ne on ehkä vähän isot. Mutta tärkeintä, että on pampula. Just noin, ihan matala. Joo. Kysy Kiina mori. Ihan hyvä. Palahtiks vähän tuonne toi toinen osa? Pitäisikö vetää paitaa niinku eteenpäin? Valuksen tuonne taas? Joo. Meinaa toi suuvana. Joo. Pidetään se siellä sen puolessa. No niin, nyt on vaihdettu tää asu. Mä vaan tämmönen pieni detalji, että mulla on teipattu tää koru tänne selkään, että se pysyis oikeis paikassa. Vaikka ois niinku aurinko ja tuuli ja ihan kesä. Pidä vaan tää, niin tää alka kohti mua ja laske se käsi tänne vähän niinku, että tulee niinku tällas meininki. Niin. Mitä meininki? Tämmös niinku vähän pääsen tänne olkapäin ottaviin. Joo. Mitä meininki siis? No on niinku tämmöstä sanottu. Säädetään meininki. Mulla on ollut aina semmoinen pakkomiele tai ajatus, että mä haluaisin haastatella haastattelijaa. Ja nyt kysynkin Ailalta, että... Pidätkö työstäsi? Mä rakastan mun työtä. Ihan oikeesti. Miksi? Tää kuulostaa ihan kornilta, mutta miettikää itse. Olla 5 tuntia Laura Voutilaisen kanssa. Mieti! Onks mitään sairauksia, mistä mä saisin hyvän lööpin? Kaksisuuntainen mieliara, alahäiriö, ADHD, selkävamma. Mä luulen, että ne on nimittäin kaikilla. Näin mahu kaikki sama lööpi. Oh my god. No. Ja parisuhteessa, eikö se ole hyvä aihe? Joo, kerro lisää. Kumpikaan ei petä, ainakaan jos toinen on paikalla, koska silloin ei voi pettää, kun toinen näkee. Eli sulla on siis 2 puolisoa? Niin, kertoisitko vielä tähän loppuun, että milloin tämä sun haastattelu tulee, tai siis tämä mun haastattelu tulee lehteen? Siis tämä sinusta kertova haastattelu tulee Iltalehteen lauantaina, monesko päivä se on? Lauantaina päivää ennen oopperaesitystä. Kiitos tästä haastattelusta. Mulla alkaakin kova duuni nyt saada nämä kaikki asiat lööpin muotoon. Päätän raportin tähän. Hei!